Moi kaikki! Mitä kuuluu? Me katsottiin äsken sellainen lasten koronainfo ja ootteks te kattonut sen? Niin. Nyt me vastaan teidän kysymyksiin koronasta. Jos te ette ole vielä kattonut sitä lasten koronainfoa, niin sit se on täällä kameran, mikä se olikaan, videon tiedoista täällä alhaalla. Ja nyt me vastaan teidän kysymyksiin koronasta. Niin. No, että me saadaan se tautia. Niin, mua pelottaa myöskin se, että mä saan sen sairauksen. No, se tuntuu vähän oudolta, koska ei ole kavereita ja ei ole sellaista niin kuin vähän oikeat luokka-aika. Tää katikoulu on ollut tosi kivaa, tai oikeastaan etäkoulu, mutta ainut miinus tässä on ollut se, kun ei ole opettajaa, joka sanoo kaikkea tarkkaan. No, oudolta, koska ei saa käydä niillä kylässä ja mulla on ikävä kavereita, koska mä en näe niitä. Ja mulla on sama, mulla on ihan hirveän kova ikävä kaikkia mun kavereita Helsingistä ja Jalamista. Haluan, koska siellä on todella kiva olla ystävien kanssa ja oppia kaikkeen. Mä en halua. Mulla on täällä niin kivaa perheen kanssa. Todella kivaa. Me ollaan katsottu meidän lempparisarjaa Fuller House, ja jos te tiedätte sen, niin sitten te voitte myös katsoa. Ja sitten me ollaan tehty läksyt ja leikitty. Me ollaan käyty ulkona ja leivottu ja kattonut yhdessä kaikki sarjoja. Mä aion mennä kaverille kylään. Ja mäkin aion mennä heti kavereille kylään ja niin. Kavereita ja koulua, oikeeta koulua, missä tehdään kaikki tehtävät ja sellaiset. Ja mä kaipaan perheessä mennä kauppaan. No, me ollaan tehty pikku baari meidän pihalle ja leikit. Ja mulla on ollut pari kertaa tylsää, mutta ei mulla ollut niin paljon tylsää. Nukua pitkään. Ja sitten, koska Lussiasta musta on tullut ihan loistoystäviä. Meistä on tullut ihan loistoystävät, mutta ollaan me joskus myös riidelty. Mutta tsemppiä teille kaikille etäkouluun. Musta tuntuu, että kaikki meistä on vähän enemmän hermostunut ja suuttunut, mutta muuten ihan hyvä. No, ollaan me puhuttu papalle. Me ollaan puhuttu videopuheluun, koska se on lukenut meidän isäsatuja ja meidän espanjalaiset mummaa pappa. Pappa, meidän ukkipappa, niin se saa lukea meille iltasatua puhelimesta. Espanjalaiset ei saa poistua niiden talosta ja me puhutaan niiden kanssa videopuheluun ja mumman kanssa mekin puhutaan videopuheluun joskus. Me ei päästä esimerkiksi Espanjaan ja me ei nähdä kavereita. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti piditte. Muistakaa pestä käsiä ja pitää etäisyyttä toisistanne ja pysykää terveinä. Kiitos ja hei hei!